suomalaisen pohjaveden kansainvälinen kauppa? Oletko tietää? En ole tietää. Miten et voi tietää sitä? No, en tiedä. Jos minä löydän sen netistä ulkoministeriön sivulta, niin kuinka sinä et voi olla tietää? No en ole tietää. Sä olet vannonut valan, etkä tiedä mitä tapahtuu maailman suurimmalle ja arvokkaammalle pohjavedelle. Kertoisitte Ja sä nimensä et tiedä puolue. siitä mitään. Mikäs teidän nimenne on nyt? No mä en valitettavasti tiedä. Et tiedä nimeäs vai? Tiedän, mutta en. Mikä teidän nimenne on ja puolue? Äläkä juokse taksiin karkuun. Oletteko te kansanedustaja? On, kokoomukset ihan varmaan, kato, kun mä sanoin, että ei pysty puhumaan. Ei Et nimeä. tiedä mitään, että 3 ministeriö on perustanut kansainvälisen työryhmän myymään meidän pohjavesiä. Kaveri ei sano nimeänsä, on siinä kansanedustaja. Sä No varmaan nyt tiedät tiedän, kaverin nimeä. nyt tiedän. Hyvä, hyvä.